Nyt lähdetään maantielle kulkemaan poikien kanssa. Tuu mukaan! No tämä poika marssii maantietä pitkin, kinkkaa konkkaa kivitietä pitkin. Tämä poika marssii maantietä pitkin, maantietä pitkin. Maantie keinuu, keinuu näin ja keinuu noin. Keinuu näin ja keinuu noin. Keinuu näin ja keinuu noin. Minä annan suukon aina kun voin. Lähetetään lentosuukko. Ja on maantiellä tänään tyttöjäkin. Hei, mennään mukaan! Tämä tyttö marssii maantietä pitkin, kinkkaa konkkaa kivitietä pitkin. Tämä tyttö marssii maantietä pitkin, maantietä pitkin. Maantie pyörii, pyörii näin ja pyörii noin. Pyörii näin ja pyörii noin. Pyörii näin ja pyörii noin. Ja minä annan suukon aina kun voin. Ja ketäs muita tänään on maantiellä matkalla? Nalle! Nallen kanssa myös maantielle. No tämä Nalle marssii maantietä pitkin, kinkkaa konkkaa kivitietä pitkin. Tämä Nalle marssii maantietä pitkin, maantietä pitkin. Maantie keinuu! Keinuu näin ja keinuu noin. Keinuu näin ja keinuu noin. Keinuu näin ja keinuu noin. Minä annan suukon aina kun voin. Ja onko meillä vielä muita kavereita maantiellä tänään matkalla? Hei, Tonttu! Joo! No tämä Tonttu marssii maantietä pitkin, kinkkaa konkkaa kivitietä pitkin. Tämä Tonttu marssii maantietä pitkin, maantietä pitkin. Pyöritään! Pyöri näin ja pyöri noin. Pyöri näin ja pyöri noin. Pyöri näin ja pyöri noin. Ja minä annan suukon aina kun voin. Keitähän muita maantiellä kulkee ja miten he liikkuvat? Keksi itse lisää. Moi moi!